Mutta aivan tuota pikaa odotamme tänne lavalle kunnan lääkäri Irvi Tapani Kaikkosta. Tervetuloa. Ja no niin, hyvää päivää. Tervetuloa tänne ja tässä siihen varmaan voi... Joo, ei vaan. Niin, tällainen yleisömäärä tässä. Voitte odottaa, että kohta tulee paljon kysymyksiä. Pystyttekö käsittelemään heidän? Ei se haittaa, jos on porukkaa. Mutta jos on paljon tauteja? Ai tauteja? Joo. Niihin tottuu sillä tavalla. Mullahan oli kerran itsellä mulle tehtiin maksaohitusleikkaus. Niin se sitten vähän helpotti ryyppäämistä. Sen jälkeen on kestänyt vetää aivan erilaisia putkia. Mullehan laitettiin hopea putki tonne ja sehän leikattiin sillä tavalla, että mehän vuokrattiin justiin Rikumotorilta moottorisaha. Ja pantiin tosta läpi semmonen hopea putki sinne ja nyt se kestää vetää. Ja se veti helvetin hyvin kestää. Kestää vetää mitä vaan? Ihan ketä vaan. No nyt lääkärin mielipidettä haluttais kuulla, kun tässä on ollut tätä hirveätä paniikkia tästä lintuinfluenssasta, että pelätään jo jokaista pulua, mikä tuolla taapertelee, niin mikä nyt on sitten ihan se oikea huolenaihe? Millä vakavuudella tähän pitää suhtautua? No ihan ensimmäisenä kyllä mä sanoisin, että ainakin kotona kaikki ne, joilla on käkikello, niin naulatkaa luukut umpeen. Ja toinen juttu ehdottomasti se, että jos jollakin on kesämökki, niin kesämökin kurki hirsi saatana moottorisahalla palasiksi äkkiä. Ja nuotioon. Ja miehille tioksi, jos joku nainen hakkee lokkivalsse, niin äläkää lähtekö. Entäs minä tapasin tuossa muutaman pyryharakan viime yönä. No joo, mutta mehän äsken jo todettiin takahuoneessa sun kanssa, sullahan on tuo ilolintuinfluenssa. Ota minä yhden tarkistan. Kyllä se Markku sitä on. No muitakin vaivoja tässä pikkasen ollut. Mulla on toi vauhtikuume, pääsee keväisin yllä. Ai jaa, ootapa mä. Ei vittu, sä oot raskaana. Sitäkö se oli? Onko sä varma, että se on sulle? No antaa olla, se oli vitsi vaan. Markkuhan on syntynyt samana vuonna kuin mun velipoika. Se oli helvetin hieno vuosi. Tuli mustikoita helvetistä. Voi kauhia, mitä mä puhun. Se on paha, kun vetää omia nappia, niin ei aina tiedä mitä puhuu. Ja kelle puhuu. Mutta ei se haittaa. Minä toivotan teille lämmintä päivää ja hyvää kättä ja pysykää rauhallisina. Siihen löytyy lääkki. Samma ruottiksi vi har medicinen till alla problemer. Hei. Tai kestä me saadaan? Kenestä saadaan nuottiteline? Pojat haki, tuolla meni heti roudarit välittömästi hommiin. Me ollaan säästetty teille. Mä voin olla nuottitelija. No niin, se kyllä toisaalta voit ollakin. Ihan kohta. Sitä ennen mä Jotain kerron. hyötyä minustakin. Sen takia, että miksi tuo lääkäri tuossa aluksi esiintyi, oikeasti taas on löytynyt jälleen kerran minulta uusi sairaus. Sitä on nyt jonkun aikaa tutkittu tuolla Helsingin isossa sairaalassa. Tämän sairauden nimi nyt on sitten, mullahan on diabetes jo olemassa, haimasairaus, mielisairaus. Niin haluatteko tietää, mikä on mielisairauteni? No kuitenkin, niin nyt on ihan uusi tämmönen kuin sivupersona. Eikä oo. On. Vitut oo. No onhan se. Kato, se on just kun mä rupeen puhumaan siitä, niin se rupee saman tien Vittuilemaan. kiusaamaan minua. Mutta halusin kuitenkin sanoa, että tämä Rikumotori, se on Perseestä. Lahdesta. Erittäin hyvä. Huono. Hyvä moottoripyöräliike. Kaikki pyörät, mitä minä olen Rikulta ostanut, on ollut ihan Perseestä. kestäviä ja laadukkaita. Huonoja. Uusia Käytettyjä. pyöriä.